Katsotaanpa seuraavaksi sitten, miten sitten edetään. Nyt teillä on automaattiohjausvalmius, on senttimetrin tarkkana, ja sitten ajetaan varsinaisia väyliä, ja katsotaan, mitä tuo kartta pitää sisällään. Eli tuo peltoluettelo, sinne tulee kaikki pellot, ja aina kun menette uudelle pellolle, nimeätte sen. Ja sitä suuremmalla syyllä, kun menette uudelle pellolle ja olette sen kartoittaneet, niin sitä suuremmalla syyllä pitää olla se pelto muistissa. Jos te käytätte näitä isopuspohjaisia työkoneita, niin silloin pellon raja estää sen, että se lohko ohjattu, vaikka pintalannoitteen levitin, ei levitä sitten lohko ulkopuolelle. Otetaanpas tuolta nyt sitten, miten tätä käytetään. Sormen napsautus jakaa tämän näytön kahteen osaan, toinen vapauttaa. Mutta jos mä klaappasen vähän, niin raktori siirtyy, ja jos mä oon ajamassa, raktori katoaa pikkuhiljaa näkyvistä. Mutta sen jälkeen tuo tähtäin varmistaa sen, että raktori löytyy aina oikealle kohdalle. Napsautetaan tuosta. Sen jälkeen täältä löytyy ylältä kolme osasta koutoiminto. Ja nyt tuo koutoiminto on sellainen toiminto, sillä voidaan tehdä yksi ajolinja, mutta se ei koskaan tallennu mihinkään. Ja sitä ei voi hyödyntää vaikka huomenna samalla pellolla. Se on kertakaikkinen yksi ajolinja. Ja sen takia suosittelenkin, että kun mennään pellolle, tuo keskimmäinen kuvaa sitä pelto-osiota, niin aina nyt, kun tuo pelto-osio on valittu, täältä saatte sille pelto-ykköselle uudet ajolinjat. Täältä voitte samalla lohkon rajat tehdä, lohkolle päistelinjat, täältä yksittäiset esteet ja alueesteet. Eli tämä on se peltoalue, mistä niin kuin tämä päätoiminta tehdään. Linjan, ajolinjan perustaminen plussasta, niin tähän tulee sitten ne kaikki ajolinjat, jotka on sitten myöhemminkin käytettävissä, kun ne on täältä peltokäytössä muodostettu. Eli täältä löytyy sitten myös eri ajolinjat, eri muotoiset ajolinjat. Samalle pellolle voidaan tehdä vaikka 10 eri ajolinjaa. Ne löytyy täältä. Myöhemmin käsitellään peltotunnistusta. Aina kun te menette pellolla lohkorajan sisälle 5 metriä vähintään, niin se aina etsii sitten lohkon ja näyttää heti täällä sillä lohkolla olevat ajolinjat. No sitten täältä tuo avaimenkuva. Täältä voidaan säätää sitten työkoneen leveyttä. Täältä säädetään maalauksia ja niiden perusteita. Täältä voidaan säätää sitten ajolinjan korjausta. Miten herkästi sitten se ohjaus mukautuu siihen ajolinjaan. Tuolla se menee kuin kärmes. Eli ei tarvitse olla, se saa olla suoria linjoja pääosin ajetaan, niin tuolla vasemmalla, niin se hakeutuu rauhallisesti sitä linjaa. Tämä korjaus tehdään siten, että jos teillä on vaikka hinattava kylvinkone, 5 metriä aisan päässä, niin nyt kun tämä ajolinjan korjaus on täällä oikeassa laidassa, niin linjalle tultaessa se ajattaa raktorin sen linja ylitte, jotta se vetäisi sen työkoneen nopeammin tuolle ajolinjalle. Ja taas kun teillä on vetovarsia ja nostolaitekoneita, niin täällä se ajaa raktorin suoraan ja samalla tulee työkonekin sitten ajolinjalle. Eli vähän sen mukaan, minkä tyyppinen onko vetoaisan päässä työlaite vai sitten nostolaitteessa. Eli täältä säädetään tuota ajolinjan korjausta. Sitten otetaan täältä. Täältä voidaan sitten säätää merkkiääniä. Silloin kun mennään sinisen eli lohkoraja ylitte, mennään päistelinja ylitte, lähestytään estettä tai sitten että yhteys katkee, niin se antaa aina erityyppisen äänimerkin. No sitten tätä maalausasiaa otetaan tuolta. Täältä tästä keskimmäisestä lokerosta nähdään sitten, mikä on maalauksen perustana. Maalauksen perustana täällä on hydrauliikka käyttö ja että automaattiohjaus on päällä. Silloin se maalaa sen jälkeensä. Tästä napista voidaan sitten nollata kultakin peltolohkolta erikseen käsitellyt alueet, mikä on maalattu. Ja yleensä, kun olette lohkon saanut käsiteltyä, näitä maalauksia ei kannata tallentaa ihan hirveän paljon, koska ne syö tätä muistitilaa valtavasti.
Ja sillä maalauksen näytöllähän ei ole sitten merkitystä enää, kun se lohko on käsitelty. Eli poistetaan maalaukset, turhat maalaukset pois. Tuolta nähdään, että maalauksen laskurina on siellä ykkönen. Ja mennäänpäs tästä nyt tästä maalauksesta vielä sinne maalauksen perusasetuksen kytkentään. Eli mennään täältä kotimökistä, mennään täältä tänne taakse ja otetaan tuo vasemmalta 1, 2, 3 auki. Ja täältä näette nyt sitten, että niin maalauksen perustana on laskuri 1 tuolla. Se on nyt aktivoitu valmiiksi maalaamaan. Jos me meemme uudelle lohkolle, me voimme tyhjentää tuon maalauksen pinta-alatiedot, nollataan se. Ja jälleen kun mennään uudelle lohkolle, saadaan kaikki nuo ihan sitten, se mittaa kulutusta, sitten aikaa, työkoneen leveyden mukaista pinta-alaa, jaettua matkaa. Nämä kaikki voitte sitten ihan nähdä ja perusteena siellä on se, että automaattiohjaus on päällä ja hydrauliikka on kytketty päälle. Ja kun kytketään pois, maalaus loppuu. Toinen vaihtoehto voidaan laittaa siten, että otetaan tuo hydrauliikka vallan pois. Pannaan siten, että maalauksen perustana on se, että kun kone kulkee eteenpäin ja automaattiohjaus on kytkettynä, niin se maalaa aina. Ja sen jälkeen, kun nämä perusteet on merkattu, pannaan tuolta tuo punainen pallukka, jolloin se lähtee maalaamaan. Tämän jälkeen mennään taas tuonne kotinäyttöön, etupäänäkyviin ja automaattiohjaus. Niin nyt, että saadaan se maalaus pelaamaan, pieni napsu. Ja mennään täältä peltonäkymään, missä nämä kaikki toiminnot tapahtuu. Niin tällä voidaan sitten siellä kesken ajon lopettaa maalaus ja pistää päälle. Nyt kun on tästä päällä ja siellä asetuksissa on perusasetus, niin se maalaa sitten aina niiden perusteiden mukaan, mikä näkyy täältä. Eli traktori kulkee eteenpäin ja automaattiohjaus on päällä. Tuossa oli ne maalaukset. No sitten otetaan tuo varsinainen peltolohko ja lähdetään ajamaan. Niin täältä voidaan sitten lisätä tälle pelto ykköselle joko suorajolinja, mukautuva, kompassilinja tai sitten näitä uuden ajolinja-avustimen mukaisia ajolinjoja. Täältä löytyy eri vaihtoehtoja. Ja nyt kun sinne paino on segmentoidu ajolinjan muodostamisen enkä sitä teekään, niin punaisella ruksilla päästään nollatilanteeseen takaisin. Kompassilinja esimerkiksi tuosta, ok, niin heti se näyttää tuon raktorin nokan suunnan. Se on 263 astetta ja jos pannaan siitä tallennus päälle, niin kaikki on hyvin. Mutta ei tehdä tässäkään mitään muuta kuin otetaan tuolta pohjassa. Eli siinä on tuo ajolinja muodostaminen. Ja tosiaan muistatte, että yhdellä pellolla siellä voi olla vaikka 5 ajolinjaa. Tuosta muodostetaan sitten lohko. Nyt se muodostaa takatyökoneen mukaan. Ok. Ja sitten nyt, kun kierretään se lohko myötäpäivään, se mittaa työkoneen vasemmalta puolelta. Ja kun kierretään vastapäivään, niin työkoneen oikealta puolelta. Mutta otetaan tämä nyt täältä pois, kun ei tuota tehdä. Sitten lohkolle tuleva päistelinja. Se saadaan mitta tuosta. Siellä nyt ei ole mulla lohkoa, niin sinne ei voida sitä merkata. Tuolta saadaan sitten joko yksittäisen esteen kuva tai alueesteen kuva. Ja nekin käydään tuossa myöhemmin läpi, että miten ne muodostetaan. Eli ne löytyy täältä. Eli nyt kun ne muodosteta, jos tehdään yksittäinen este, niin pannaan tuosta tallentaen, se jää sinne. Mutta otetaan tuolta tuo pois. Täällä alhaalla on sitten tehtävärivi ja tämä on sitten tämän, justaan tämän taskien eli tehtävien puoli ja täältä näihin käydään sitten myöhemmin, kun saadaan kaikki valmiudet. Täällä tehdään tietokoneella kylväsuunnitelma ja se syötetään tälle laitteelle. Ja ne on noin. Eli tuossa on nyt sitten ne perusteet, millä täältä päästään eteenpäin.